Aluksi kirjaudutaan mittauspalveluun. Kun olet kirjautunut, kiinnitä mittalaite tietokoneen USB-porttiin. Seuraavaksi kiinnitä mittalaitteen päähän puhdas mittakärki. Aseta kalibrointikorkki paikalleen. Kalibroi mittari painamalla otometrin painikkeesta. Ota korkki pois ja mittaa ensin vasen korva ja sitten oikea korva. Onnistuneen mittauksen kannalta on tärkeää, että syntyy ilmayhteys mittarin kärjen ja tärykalvon välille. Tähän voidaan vaikuttaa oikealla mittarin asennolla. Tarvittaessa voit kevyesti vetää korvalehdistä taaksepäin, jolloin aukko tulee paremmin näkyviin.